Mä esittelen tässä aluksi kaksi henkilöä, jotka olivat hyvin arvostettuja kansalaisia ensimmäisessä tasavallassa ja myös toisessa tasavallassa, siis ennen sotia ja sotien jälkeen. Toinen näistä oli Yrjö Ruutu. Onko kukaan kuullut Yrjö Ruudusta aikaisemmin? Hän oli kansainvälisen politiikan professori ja yhteiskunnallisen korkeakoulun, josta siis myöhemmin tuli Tampereen yliopisto, ensimmäinen rehtori. Ja hän vaikutti jossain vaiheessa kokoomuspuolueessa ja sodan jälkeen SKDL:ssä. Ja joku voisi ajatella, että oliko hän jonkinlainen takinkääntäjä, ehkä. Mutta noin, hän oli kyllä johdonmukainen sikäli, että ollessaan kokoomuksessa hän varmastikin oli kansallismielinen. Ja myös sitten sodan jälkeen SKDL:ssä hän pyrki kaiketti vetämään tämmöistä kansallismielistä linjaa. Hän ei siis tätä aatettaan koskaan pettänyt. Hän oli perustamassa tämmöistä silloin 30-luvun alussa joskus tällaista suomalaissosialistista puoluetta, jonka toinen nimi, tai tässä on vielä tämmöinen peräkaneetti, Suomen kansallissosialistinen liitto. Ja hän pyrki siinä yhdistämään kansallismielisyyttä ja sosialismia, ja tämähän on nyt mulla hyvin läheinen aihe. Timo Soinihan sanoi Persuista aikoinaan, että se on työväenpuolue ilman sosialismia, ja menikö siinä sitten lapsi pesuveden mukana, kun hän varmastikin tarkoitti marksilaista sosialismia, mutta nythän ei tehdä mitään eroa sitten sen ja jonkun minkään muunkaan sosialismin välillä, että kaikki sosialismi on pahasta, myös kansallissosialismi, ja tämä on hyvin valitettavaa. Mutta tämä on erikoista tosiaan, että tämmöisiä henkilöitä meillä on, hyvin arvostettuja henkilöitä ajalta ennen sotaa, ja sitten sodan jälkeenkin monet olivat hyvissä asemissa ja edelleen arvostettuja kansalaisia, että esimerkiksi Suomen Akatemiassa oli paljon tämmöisiä ehkä niin sanottuja natseja, vaikka eivät sitten pitivät ehkä matalaa profiilia. Yrjö Ruutu pyrki kuitenkin jollakin tavalla viemään eteenpäin sitä omaa hankettaan vielä sodan jälkeenkin, ja meni sitten SKDL:ään paremman puutteessa. Siis sehän oli semmoinen kai kommunistien harhautusyritys ja kommunistien peitejärjestö tämä SKDL, että siellä oli kommunisteja vähemmistönä ja sitten oli niitä, jotka eivät olleet kommunisteja, mutta kai kommunisti pyrki sitten siellä pääsemään jotenkin niskan päälle vaikka vähemmistönä ja saamaan sitten ja ajamaan sitä omaa asiaansa, että kyllä sieltä oli vaikea sitten separoida semmoisia. Mä joskus luin nuorempana jonkun Eli Aleniuksen kirjoja, niin sanotaanhan, että hän ei ollut kommunistinen SKDL-läinen, mutta jollakin tavalla se kyllä saastutti se marksilaisuus tällaistenkin ehkä kansallismielisempien sosialistien ajattelua. No joo, mutta tämä oli aika merkittävä henkilö, tämä Yrjö Ruutu aikanaan. Hänelle on pitkä Wikipedia-artikkeli, lukekaa sieltä tarkemmin sitten, jos kiinnostaa. Ja toinen on Heikki Varis. Hän oli sosiaalipolitiikan professori ja akateemikko. Ja hän oli mukana tässä puoluehankkeessa, tässä kansallissosialistisessa liitossa. Muistan vaan opiskeluajoilta, kun mulla oli näitä vassarituttuja, että he hyvin lämpimästi puhuivat Heikki Variksesta. Ja en tiedä sitten, olivatko he tietoisia tästä Heikki Variksen taustasta, jos ei ole mitään häpeilemistä minun kannaltani, eikä
eikä ollakaan halua tässä nyt sitten paljastaa mitään, että he tai heidän jälkeläiset voivat olla ihan ylpeitä tästä menneisyydestään, mutta en tiedä sitten, että pyrkikö Heikki Vaalis jollakin tavalla sitten peittelemään niitä, sitä taustaansa. Tämä Wiki-artikkeli ei ole kovin, se on aika tyynkä ja epärehellinen sikäli, että siinä ei ollakaan mainita tätä vaihetta Heikki Vaaliksen elämästä. Mutta joka tapauksessa kunnioitettavia kansalaisia minun silmissäni edelleen, ja jotain tämmöistä mä oon hakenut nuoresta lähtien, tällaista tosiaan kansallista sosialismia. Mikään puolue ei ole sitä oikein selvästi sitten edustanut. Tässä muuten oli tämmöinenkin kirjailija Juhani Konkka mukana tässä hankkeessa, tässä puoluehankkeessa aikoinaan. Tässä sanottiin vielä siinä Wiki-artikkelissa tästä puolueesta, että SKSL, siis tämä Suomen kansallissosialistinen liitto, käytti tunnuksenaan hakaristia ja tervehdyksenään ylösnostettua oikeaa kättä. Kuinka nykyään kohdellaan ihmisiä, jotka käyttävät tämmöisiä tunnuksia ja tervehdyksiä? Mitenkä kävi silloin 18 Helsingissä itsenäisyyspäivänä, kun marssittiin hakaristilippujen kanssa? Sitähän voidaan nyt ehkä arvostella, että oliko se viisasta, oliko se liian provosoivaa käyttää näitä nimenomaan näitä Hitlerin puolueen lippuja. Toisaalta kyllä tai sitten toisaalta ei, että eihän ne ollut oikeastaan varsinaisesti mitään hitlerismin lippuja. Alunperinhän ne olivat tämän puolueen tunnuksena silloin, kun ei ennen pitkien puukkojen yötä, kun oli näitä strasserilaisia, näitä sosialisti, varsinaisia vasemmistolaisempia kansallissosialisteja, niin kuin nimen perusteella luulista kaikki olivat jollakin tavalla vasemmalla. Mutta noin, että se ei ollut pelkästään Hitlerin lippu, vaan se oli myös näiden strasserilaisten lippu, ja heidäthän sitten puhdistettiin siitä liikkeestä, mutta kuitenkin nämä niputetaan nyt kaikki natsit samaan, syyllistetään tästä holokaustista ikään kuin nyt jollakin Horst Wesselillä olisi sitten kanssa tässä jotakin osuutta, kun hän kuoli vuonna 1930 jo ennen tätä pitkiä puukkojen yötä, hän kommunistit tappoivat hänet, mutta mitenkä hän olisi käynyt sitten 34 sitten myöhemmin. Ehkä hän olisi joutunut kanssa tässä tämän puhdistuksen uuriksi. Mutta nyt menee tosiaan lapsi pesuveden mukana, että tämä on niin semmoinen peikko tämä kansallissosialismi ja niin ruma sana, tai siitä on semmoinen tehty, että siksi mä nyt pidän tässä aiheellisena muistuttaa, että ei näin ole ollut aina. Ja että monet hyvin oppineet miehet, maan parhaimmisto, tämmöinen varsinainen sivistyneistö, oli mielletään yhteen aikaan hyvinkin kansallissosialistista. Tämähän oli aika pieni hanke itsessään tämä puolue, mutta kuitenkin ei tämä ajattelu nyt ollut sitten täysin vierasta muillekaan ryhmille, jolla oli enemmän kannatusta. Sanottiin tässä Wiki-artikkelissa, että Yrjö Ruudun ajatukset vaikutti akateemisessa Karjala-seurassa ja ne vaikuttivat Urho Kekkosen ajatteluun muun muassa. Joo, se on nyt erikoista, kun puhutaan tästä äärioikeistolaisuudesta, että tämäkin on toivotonta tämä nykyinen, minkälaista on yhteiskuntatiede tai valtio-oppi tai sosiologia, tai onko ne ihan tämmöisiä hömppäaineita nykyään, ja onko se vaan tämmöistä asennekasvatusta, että sen ymmärtää nyt, jos jossain katutasolla puhutaan äärioikeistolaisista tai natseista,
tai fasisteista, tietämättä ollenkaan, että mistä edes puhutaan. Mutta kun tämä puhe jatkuu sitten siellä yliopistotasolla, että tämähän on ihan hömppää. Ja niin kuin sanoin, asennekasvatusta ilmeisesti, että tämä on sellainen punainen vaate sitten, tämä äärioikeistolaisuus. Ja mä en ymmärrä tämän termin, siis mistä on keksitty tämmöinen, kun meillä nyt on jonkinlainen jana tässä, vasemmalla on vasemmisto ja oikealla oikeisto, ja yleensä sillä tarkoitetaan sitten sitä, että kuinka paljon on tämmöistä sosiaaliturvaa ihmisillä ja kuinka paljon verotetaan sitten sen suojaverkon ylläpitämiseksi, että jotkuthan äärioikeistolaiset ovat mielestäni niitä, jotka ajattelevat, että ei minkäänlaista verotusta, että jokainen on oman onnensa seppä ja pidetään luonnollisena sitä, että on köyhiä luusereita. Amerikkahan on tästä hyvä esimerkki. Siellä on tämmöistä äärioikeistolaisuutta ollut ja että sitä pidetään normaalina, on aina pidetty, että ihmiset yöpyy kadulla, että ovat asunnottomia. Meillähän ainakin yhteen aikaan kiireesti korjattiin talteen, jos oli joku, että kaikki alkoholistit ja muut, että niille piti olla omat vähintään jotkut yömajansa. Ei voitu suvaita sitä, että kansa niin räikeästi jakaantuisi kahteen, että se olisi kahtia, että se olisi aivan kaikkien turistiinkin nähtävissä, että täällä tosiaan jotkut yöpyy kadulla, että myöhemmin tästä on sitten hellitetty ja menty, Suomi on tullut amerikkalaisemmaksi tästä syystä, se on valitettavaa, tämä on jonkinlaista rappiota ja mikä selittää sitten tätä Amerikan tai Yhdysvaltojen takapajuisuutta, niin sitähän on nyt selitetty tällä tämmöisellä mikä se on, tämmöinen rajamaa, että siellähän oli pitkään sellainen tilanne, että kun sitä koko mannerta ei ollut vielä vallotettu, että aina sanottiin nuorille, että menkää länteen, että siellä on tilaa ja luokaa siellä oma elämänne, ja ei syntynyt tämmöisiä sosiaalisia ja sosiaalipoliittisia ongelmia, ei tarvittu mitään sosiaalipolitiikkaa, että luotettiin tähän yritteliäisyyteen, ja siinä tuli ehkä semmoinen myöhästynyt kansakunta, amerikkalaiset ehkä 100 vuotta myöhässä. Ja tämä oli niin edistyksellistä, etenkin tämä saksalainen sosiaalipolitiikka jostain Bismarckin ajoista, että siinä kyllä meni hieno kansakunta ja hieno Eurooppa. Murskattiin barbaarien toimesta, siis idästä ja lännestä barbaarit hyökkäsivät Eurooppaan ja tekivät sitä selvää. On aika järkyttävää oli seurata tuossa näin semmoisen YouTube-videon, missä haastateltiin Pertti Salolaista. Ja kun haastattelija kysyi tästä, että kun aikaisemmin oli tämä kommunismi, se oli semmoinen peikko kanssa, jolla sitten tavallaan peloteltiin kapitalistia ja lypsettiin jotakin sitten tämmöisiä tulonsiirtoja sitä kautta, että jos oikein kurjaksi menee suurten joukkojen elämään, niin niistä tulee kommunisteja ja sitten voi tulla tämmöinen kommunistinen vallankumous, että se tavallaan tasapainotti sitten, silloin jos sinä jotain hyvää haluaa nähdä, niin se oli just tässä, että ei tullut ihan niin, se hillitsi sitä kapitalismia ja sitä jaettiin vähän tasaisemmin sitten sitä voittoa myös työntekijöille. Oli joku pohja, minkä alle ei haluttu ainakaan sitten palkkojen putoavan, että nythän tästä pohjaa ei ole. Ja tosiaan tämä on niin ihmeellinen tämä äärioikeistolaisuus, että kuinka nyt voidaan näitä ihmisiä syyttää äärioikeistolaisiksi, jotka siis kansallismielisiä, siis kun kansallisuusaatehan itsessään on jo sosialismia, että se, että on kansakuntien väliset rajat, niin sehän on jarru just tälle kehitykselle, mitä kapitalisti toivoisi. Kapitalisti haluaa rajatonta maailmaa tietenkin ja erikoista vaan, että sitten nämä meidän nykyiset vasemmistolaiset, marksilaiset vasemmistolaiset myös haluavat rajatonta maailmaa ja ovat tässä mielessä kapitalistin juoksupoikia. Lainatakseni
Antti Eskolaa, muistan mua loukkasi aikoinaan nuorena, kun luin jotakin hänen kirjaansa, kun hän oli sivusta seurannut jotakin teekkareiden vappuriehaa. Mä itse olin teekkari siihen aikaan ja hän käytti heistä tämmöistä luonehdintaa, että kun se oli sitten semmoista hänen mielestään niin älytöntä örveltämistä, että tässä on ne kapitalismin juoksupojat sitten, ne valmistautuvat tällaiseen ammattiin toimijakseen sitten kapitalistin juoksupoikina. Mutta tähän voisi nyt käyttää sitä maailman vanhinta vasta-argumenttia, että itse oot tai itse olit. Mä muuten näin Antti Eskolan viimeisen kerran siellä Oikeustalolla silloin syksyllä 17, kun oli tämä PVL-marssi. Ja hän oli siellä vähän syrjässä, kun me oltiin poistumassa sieltä, lähtemässä takaisin sieltä Oikeustalolta, niin mehän ei päästy, vaan siihen syntyi semmoinen, siellä oli anarkistit vastassa ja kesti aikansa, niin kun poliisi sai raivatuksi meille sitten sen väylän, niin siinä vaiheessa Antti Eskola näkyi siellä näiden rintamalinjojen välillä siellä sivumalla ja mitä hän mahtoi miettiä, kun hän vielä ehti nähdä tämänkin tämmöisen kansallismielisen mielisyyden nousun, että olisiko hän ollut valmis tarkistamaan kantaansa, että sittenkin tosiaan sosialismi on ihan hyvä asia, mutta ei marksilainen sosialismi. Nythän meillä tätä kapitalistin asiaa ajaa sekä tämä perinteinen oikeisto tai mitä on totuttu kutsumaan, siis kokoomus ja toisaalta jotkut demarit ja muu vasemmisto, että kaikki kannattavat rajatonta maailmaa. Ehkä kaikki eivät ymmärrä sitä, missä roolissa he tässä ovat, että he tietämättään ovat ehkä tässä vaan kapitalistin juoksupoikia. Näin varmaan vasemmalla ajatellaan, kun ei ajatella oikein mitään. Tässähän on, niin mä voisin muuten tähän väliin näyttää nyt tästä Yrjö Juulusta, kun mä löysin Tampereen yliopiston, tämä on luonnollista, että tämä oli Tampereen yliopiston kirjastossa entisen rehtorin kokoelmista, varmaan hän on lahjoittanut, mä löysin oikein hänen ex-librikselleen varustettuna tämmöisen tukevan teoksen. Mä yritän osua tuohon Yrjö Ruutu. Näitä sai ilmaiseksi ottaa sieltä hyllystä, että Yrjö Ruudun kurssi ei kovin korkea, jos häntä kukaan edes tunteekaan, mutta tämmöinen merkkimies, tämmöinen Zeitschrift für Politik, se oli monta nidettä, mä otin tämän yhden muistoksi Yrjö Ruudusta. Mulla on tässä toinen kirja myös, mistä mä voisin lukea pienen otteen liittyen tähän kansallismielisyyden vasemmistolaisuuteen tai oikeistolaisuuteen. Tämä on semmoinen kuin Rudolf Kielleen valtio elämän elinmuotona. Tämä on jostain viime, mikäs täällä nyt on tämä vuosiluku, joku 1900, oliko se 19 vai? No mä en nyt ihan heti löydä, mutta 1916 Rudolf Kielleen tämän alkusanat allekirjoittanut Uppsalassa 1916. Tässä on sivulla, mä luen tästä sivu 133-134. Kirchhoff, tämä oli nyt joku yhteiskuntatieteilijä, joka oli vähän eri mieltä kuin Rudolf Kielleen käsittääkseni, että Rudolf Kielleen ihan voidaan pitää tämmöisenä jonkinlaisena ruotsalaisen kansankoti-ideologian tämmöisenä perustajana ehkä. Kirchhoff nimittää lainausmerkeissä terveitä valtioita lainausmerkeissä todellisiksi etuyhteyksiksi eikä lainausmerkeissä etnologisiksi kansallisvaltioiksi. Siis tämä Kirchhoff ei ollut tämmöinen kansallisuusaatteen mies. Meinecken, tämä on toinen ajattelija, tunnussana on
Statsverband muss über Volksverband gehen. Siis valtioside on kansansidettä lujempi. Sitten Siger, kolmas tieteilijä, antaa useista kansakunnista yhteenliitetylle kansallisuusvaltiolle ennen kansallisvaltiota sen arvolauseen, että se on lainausmerkeissä tiennäyttäjä parempaan tulevaisuuteen. On menty niin pitkälle, että on pidetty maailmansotaa vapauttavana toimena, joka on kokonaan tekevä lopun kansallisuus- ja rotuajatuksesta valtiota muodostavana voimana. Yleensä, nyt tulee tärkeä kohta, yleensä voi oikeistopuolueissa, niiden voimakkaassa valtiovallan korostuksessa, kuulla tämän kannan erikoisen kaiun. Uuden ajan vasemmiston asettuessa jyrkemmin kannattamaan kansallisuusaatetta puhtaudessaan. Siis että onko ihminen lojaali kansalle vai valtiolle? Mä oon puhunut sitä patriotismista ja toisaalta nationalismista, että nationalismihan on ymmärretty lojaalisuutena kansaa, omaa kansaa kohtaan ja sitten patriotismi taas jollekin tämmöiselle valtioliitolle. Siis nyt esimerkiksi meillä on tämmöisiä EU-patriotteja tai NATO-patriotteja tai meillähän oli sitten vaarana yhteen aikaan Kekkonen sen kai sitten hienolla sillä diplomatiallaan torju, mutta kun oli tämä YYA-sopimus, niin periaatteessaan silloinkin oltiin jossakin liitossa, mutta se ei koskaan sitten realisoitunut tämä, sanoisin uhka, että olisi ollut vaikkapa yhteisiä sotaharjoituksia tai suorastaan yhteinen sota venäläisten kanssa jotakin kolmatta osapuolta vastaan, että siltä vältyttiin. Mutta kai tämmöinen olisi sitten, jos olisi alkanut rytinä käydä, niin Suomi olisi joutunut taistelemaan siinä sitten Venäjän rinnalla, olisi saatu veljellistä apua ja niin poispäin. Mutta nythän, no oli menty jo YK:hon ja suomalaiset rauhanturvaajat, ensimmäisenä oli 56 siellä Suetsilla, että tässäkin nyt sitten rikottiin sitä kansallisuusperiaatetta tai nationalismia, että lähdettiin jonkun tämmöisen liittouman mukana kauas Suomen rajojen ulkopuolelle käymään sotia. Ja tässä jollakin tavalla sitten, kun mehän kunnioitetaan nyt näitä sotaveteraanejamme ja sankarivainajiamme ja tässä oli Panu Huhtasta syytettiin nyt siitä, että hän olisi häväissyt nämä sankarivainajat. Ei ymmärretty sitä, että se pointtihan oli siinä, kun hän arvosteli tämmöistä Arjella Säkkistä, joka on nyt jonkun tämmöisen veteraaniliiton tiedottaja tai jotakin vastaavaa, niin hän oli sillä tavalla vääristellyt sitten sitä. Hän oli johonkin pistänyt 15 sankarivainajan listan, ikään kuin se mukaan olisi ollut jotenkin edustava, kun se ei ollut sitä ollenkaan, nimittäin kun siellä oli joukossa 3 juutalaista ja 2 tataaria, että siis 5/15 oli tämmöistä pieneen vähemmistöön kuuluvia, että näin pieneen listaan ei olisi mahtunut yhtään kumpastakaan ryhmästä, jos tämä olisi ollut jotenkin edustava lista, että siinä oli tämmöistä tarkoitushakuisuutta aivan selvästi ja oli ihan asiallista protestoida sitä vastaan, mutta se on sitten, ehkä Huhtanen ei ollut tarpeeksi perehtynyt asiaan, että mikä oli tämän yhden 16-vuotiaan tataarin status ja asema ja että kun hän oli myös siinä sankarivainajien joukossa, että kyllähän sankarivainajaksi kai luettiin ihmisiä ja kaikki käyneet sitä sotaa asekädestä, oli huoltojoukkoja, niin kuin merimiehet, niitä tarvittiin ja ne ei ollut mitään varsinaisia sota-aluksia, mutta kun tämmöinen huoltoalus tai kauppa-alus upotetaan, niin kyllähän siinäkin silloin ollaan sen sodan uhreja ja
ja siinä mielessä, mutta missään tapauksessa ei sankarivainajiin pitäisi lukea sellaisia, jotka ovat lähteneet tämmöisten liittoutumien sotiin tai vieraiden valtioiden sotiin. Sanotaan nyt, että kun jotkut lähtivät vaikkapa Espanjan sisällissotaan, taikka jotkut ovat liittyneet muukalaislegioonaan, taikka lähteneet YK-joukkoihin, ehkä johonkin Naton operaatioihin tai mahdollisiin EU-operaatioihin, niin tässä on kysymys palkkasotilaista. Ja mun käsittääkseni myös suomalaiset SS-vapaaehtoiset tekivät päivärahalla sitä hommaansa, ja että lukisin nyt sankarivainajiksi kaikki ne, jotka kuolivat tässä näissä viimeisissä sodissa, joko rintamalla tai sitten jossain huoltotehtävissä, mutta että palkkasotilaat eivät siihen kuulu. Mutta monihan nyt kuvittelee, että on isänmaallista, että nämä ovat samanlaisia sotilaita, sitten nämä YK-sotilaat, että heitä pitäisi kunnioittaa yhtä paljon, mutta kyllä he ovat lähteneet sinne hyvien ansioiden toivossa, ja aina tapahtuu työtapaturmia millä tahansa työmaalla, ja työnantaja voi sitten ehkä muistella ja jotakin kunnianosoituksia järjestää, mutta että se ei ole, katson, että ne eivät olleet siellä, se ei ole sitä pyhää, siinä on sitä pyhyyttä, kun on tässä varsinaisessa sankarivainajuudessa, että se on työ kuin työ, jotkut on töissä sotilaina, se perustuu talkoohenkeen tämä sodankäynti silloin, ja nämä ovat sankareita. He taistelivat vain Suomen puolesta. Se oli vielä tämmöistä nationalistista sotaa. Suomi ei ollut missään liitossa, paitsi Saksan kanssa kyllä, mutta se oli sikäli perusteltavissa, että käytiin yhteistä vihollista vastaan, että taisteltiin nyt sitten Neuvostoliittoa vastaan Saksan itärintamalla tai Suomen itärintamalla, niin se oli kuitenkin helpotti aina sitä painetta Suomea kohtaan millä tahansa rintamalla, millä yritettiin parota sitten tätä bolshevismin vyöryä. Se on yksi tämmöinen aatteellinen vaikutin, tietenkin voidaan puolustella nykyään, kun puhutaan ihmisoikeuksista ja demokratiasta, että sotaa käyttäisi tämmöisten enemmän tai vähemmän abstraktien asioiden puolesta, niin minusta sotaa pitäisi käydä kyllä vaan esimerkiksi Suomen puolesta, mutta Suomessa. Mutta voihan tästäkin ottaa se hyödyn, että me sentään oltiin myös sitten joku tämmöisen, se oli myös tästä aatteellista sotaa, että me pyrittiin suojaamaan muutakin Eurooppaa kommunismilta, ja eikö tästä ole nyt ymmärretty ottaa kaikkea irti, että sehän on Suomen imagoa kirkastaisi tämmöinenkin, mutta noin yleensä ei pitäisi lähteä mitään ideoita puolustamaan, vaan pitää tätä kansaa, että meidän Suomen kansa jatkuisi ja lihallisesti, ja suomalaiset saisivat jatkaa täällä lisääntymistä keskenään. Ja no, tästähän nyt pyritään eroon, että on näitä tosiaan, ensin tulee tämmöisiä liittoumia, liittovaltio. No, se johtaa ajan myötä siihen, että kohta ei ole enää erotettavissa niitä alkutekijöitäkään, että kaikki nämä kansat sekoavat siinä liitossa aika tehokkaasti, niin kuin Neuvostoliitossa on tapahtunut, että siellä on enää vaikea erottaa näitä kansallisuuksia toisistaan. Sitten on myöhäistä enää rypistää. Sitten tämä on semmoista ansaitsematonta armoa, että ihminen syntyy suomalaiseksi ja saa sitä kautta jotakin etua pelkästään, että hän nyt vain on suomalainen. Siis etua Suomessa, että aikaisemmin hänet on asetettu etusijalle Suomessa verrattuna muihin maailman kansalaisiin, mutta nythän tästä ollaan luopumassa, että
mä ymmärrän sen, kun uskovaiset puhuu tästä armosta, että ihminen saa ansiotta jotakin, että se on niin mannaa kerta kaikkiaan, että sitähän se, eihän se olekaan enää mitään armoa, jos sen jonkun hyvän eteen on pitänyt tehdä työtä, että se on saanut ikään kuin oikeudenmukaisesti. Mutta armo on juuri sitä, että ihminen saa ansaitsematta osakseen jotakin hyvää. Me saamme perheenjäseninä ansaitsematonta rakkautta vanhemmiltamme esimerkiksi. Me emme ole sen parempia kuin naapurin lapset, mutta kuitenkin se tuntuu suloisalta. Siis tämmöinen rakkaus, ansaitsematon rakkaus. Ja tulevaisuudessahan nyt sitten ei ehkä tule olemaan mitään kansoja, ei ole mitään Suomea eikä suomalaisuutta esimerkiksi, eikä perheitä, ei ole isiä eikä äitejä, on vaan yksilöitä, ihmisiä. Ja heillä ei ole mitään muuta arvoa sen lisäksi, kuin mitä he pystyvät sitten hyödyttämään jotakin yhteiskuntaa tai jotakin riistäjää. Se on aika karua elämää semmoinen, että ihminen ei ole kukaan eikä mikään, että hän on vaan tämmöinen entiteetti, siis joka tarvitsee ravintoa ja jotakin muuta, vaan mitenkäs se meni se marksilainen sanonta, että uusin taakseen sen työvoimansa. Tähän ollaan menossa ja tässä on vasemmisto tehnyt hirveästi, tasoittanut tietä kapitalistille ja niin kuin olen aikaisemmin sanonut, että Marxin teokset on kapitalistin mielilukemista. Nyt näin tämmöisillä kaikilla teorioilla yhteiskunnallisilla on se taipumus, että ne toteuttavat itseensä, etenkin jos ihmiset alkavat uskoa niihin. Että näin varmasti käy, niin kuin Marx on kirjoittanut, että tulee jatkumaan tämä kuristuminen ja pääomien kasautuminen yhä harvempiin käsiin, jos ei sitä mitenkään vastusteta. Ja sitähän ei sitten vastusteta, jos uskotaan, että tämä on ihan väistämätön kehitys. Mutta jos me emme usko sitä, vaan pistämme hanttiin esimerkiksi pitämällä kiinni näistä kansallisista rajoista, että kaikki ei ole kaupan ja se on semmoinen jarru justiin. Paras ja tehokkain ollut nämä kansallisvaltiot, että syntyy tällaista keskinäistä solidaarisuutta aina yhden kansakunnan sisällä kerrallaan, että pidetään huolta myös niistä luusereista. Tässähän on, mä oon lähentynyt tässä skenessä, nyt varsinaisessa tässä kansallismielessä skenessä näitä Maidanin jääkäreitä ja mä oon just ajatellut tässäkin sitä, toistan taas itseäni, mitä mä oon aikaisemmin sanonut, että minusta tämmöinen heitä on arvosteltu tästä, että he joskus juopottelevat, mutta mieluummin mä kuuntelen tämmöisten suomalaisten, vaikka humalaisten örinää, kuin jotakin täysin vierasta, jonkun, no en taaskaan sano nimiä, mutta tämmöisen jonkun muukalaisen palopuheita, että kuitenkin nämä ehkä joskus juopottelevatkin suomalaiset, ne kuitenkin siinäkin tilassa, kun he ovat juovuksissa, heijastelevat tätä suomalaista kansan sielua. Ja se on tässä tärkeintä. Siinä on jotain kammottavaa semmoisessa raivoraittiudessakin, ja se on jotenkin ehkä epäsuomalaista. Että, ja siinä on aina jotakin tietenkin rehellistä tai vilpitöntä, että ihminen uskaltaa esiintyä julkisesti vaikka juovuksissa, eikä aina niin tarkkaan laskelma sitä, että mitä tämä nyt näyttää. Että, ja olen muuten Maidanin jäänkäreiden linjoilla siinäkin asiassa, että kun hehän eivät menneet tähän Marko Sihvosen miakkariin mukaan, ja he perustelivat sitä juuri sillä, että kun he epäilivät, että kuka tämä kaveri oikein on, että lähteekö hän nyt sinne vaan saamaan jotain tämmöisiä ja sitten siitä, että hän on jotakin tavalla ehkä tämmöinen anarkisti taustan ja hän tykkää siitä, kun hän saa tapella poliisin kanssa. Ja niinhän siinä sitten kävi, että se meni tappeluksi ja vaikka se asia ja mielenosoituksen aihe oli ihan hyvä, niin tämä varmaan estää monia tai moni mielellään tulisi tämmöiseen mielenosoituksiin, mutta kun ne tietävät, että siellä on tämmöinen henki sitten, että haetaan sitä
haetaan sitä tappelua, että se olisi jotenkin mukaan vakuuttavampaa. Että sen sijaan, että jos poliisi tulee ja sanoo, että tämä tilaisuus pitää keskeyttää, niin miksei sitä voitaisiin sitten ihan totella poliisia ja kuvata tämä ja näyttää ihmisille, että näin tässä kävi, että me kansallismieliset, vaikka meillä on ihan hyvä peruste vaatia miekkarissa jotakin asiaa, niin meidän on kuitenkin, se hajotetaan se mielenosoitus samaan aikaan kuin jossain muualla, eikä koronaan veroten tai jonkin muuhun syyhyn, vaikka muualla sitten taas toisenlaiset porukat saa ihan vapaasti kokoontua, niin tässähän se tulee jo kerrotuksi kansalle, että ei sillä tappelemisella voita yhtään mitään. Ei tämä ole vielä sotaa. Tässä mennään kohti sotaa, mutta mä toivon, että nyt tämä miekkari touhu olisi sellaista rauhanomasta, että vain kuvan ja sanan kirjoitettu ja puhuttu välityksellä me ajamme tätä asiaa. Ja mä olen sen takia nyt tässä vähän, kun mua syytetään, että mä jotenkin katkeran, no, mutta ehkä olenkin, mutta ei juuri niistä asioista, mistä väitetään, että mä olisin jäänyt jotakin paitsi, kun en mä tästä itselleni mitään hakenut, mutta tuossa katsoin just hiljattain Mikko Hamusen video, kun hän haastatteli jossakin Helsingissä, oli miekkari, ja siinä oli se tyypillinen asetelma, että oli kansallismieliset, ja sitten vähän matkan päässä nämä anarkistit piti älämölöä, ja Hamonen tätä sitten kritisoi, että kuinka noin päästettiin tuohon, ja poliisi sitten sanoi, että kyllä heillä on oikeus, että se tulkitaan mielenosoitukseksi, että hekin saavat osoittaa mieltä, vaikka siinä ihan lähietäisyydellä. Onko nyt näin, että tämä on muuttunut tämä mielenosoituskulttuuri, koska mulla on kokemusta siitä, että tämä, ainakin Tampereen poliisi toimi silloin täällä vuonna 15 ja 16kin sillä tavalla, että ei päässyt syntymään tällaista, että se kerta kaikkiaan, sehän on mielenosoituksen tarkoitus ja sen suojaamisen tarkoitus, että nämä mielenosoittajat aina yksi ryhmä kerrallaan saa sen oman sanomansa esiin ilman, että sitä häiritään, sitä heidän tapahtumansa. Eihän tämä toteudu silloin, kun siellä on kaksi puolta huutaa toistensa suuhun, että ei kukaan kuule kenenkään puheesta mitään. Kyllä se olisi voitu näin järjestää, mutta oli aktivisti, jotka eivät halua tätä, vaan ne haluaa nimenomaan tätä älämölöä ja tämmöistä, että menee mahdollisimman. Mä pistin tähän aika paljon aikaa ja energiaa ja koko ajan elän tälle asialle, niin se on turhauttavaa, että aina herää semmoinen epäilys, että asialla on joitakin sabotöörejä, että esimerkiksi silloin Tampereella, niin se oli semmoista kiusaamista. Että mä en ymmärrä, että kun muka oltiin, tai minä oletin, että ollaan samalla asialla, niin minkä takia pitää sabotoida ja häiritä ja pyrkiä vaan hallitsemaan. Mullahan sanoi yksi persu ihan suoraan, joka pyrki niin kuin tässä pomoilemaan, vaikka hän ei ollut tamperelainen, että hän antoi sieltä niin kuin ohjeita, että mitenkä pitäisi tehdä. Ja kun mä sanoin, että älä nyt sä huolehdi siitä, että kyllä me hoidetaan täällä hommat omalla tavallamme, mutta hän oli sitä mieltä, että tässä pitää olla joku keskusjohto, ja hän sanoi ihan suoraan, että mikä tämän koko RK-liikkeen tarkoitus on, että se on palauttaa persujen menetetty maine. Ja näin se meni, että persut oli siinä mukana. Persut eivät tykänneet siitä, että tämmöistä katutason liikehdintää ollenkaan syntyy, mutta kun sitä sitten kuitenkin syntyi, niin persut pyrki olemaan siinä sitten ottamaan se haltuun ja että he saisivat siitä sitten itselleen mahdollisimman paljon tämmöistä positiivista julkisuutta, että he nyt ainakin ovat huolissaan tästä invaasiosta ja että äänestäkää meitä sitten seuraavissa vaaleissa. Ja sitten kun saatiin vielä Halla-aho Soinin tilalle, niin sitähän tuli tämä uusi jytky, mutta mä lähdin todellakin niin kuin tämmöiseen yhdenlaiseen sotaan. En saanut siitä edes päivärahaa,
pelastamaan Suomea, enkä mitään tiettyä puoluetta. Ja se on erikoista tuossa perussuomalaisessa puolueessa, että kuinka se ei todellakaan ole sosialistinen puolue, eikä se sikäli ole minun puolueeni, että se on vähän tämmöinen köyhän miehen kokoomus, ja joka ei pääse kokoomuksen listoilta, niin ne yrittää sitten persujen listoilta. Mä puhun nyt vähän toisenlaista kokoomuksesta, kun oli silloin ennen sotia se kokoomus, mihin esimerkiksi Yrjö Ruutu kuului. Ja sekin on huomionarvoista tässä ehkä, että kun katsoo tätä persujen yksityiselämää ja toisaalta sitten näiden niin sanottujen suvakkipuolueiden edustajien yksityiselämää, niin näiden jälkimmäisten elämähän on paljon suomalaiskansallisempaa. Että se puheet ja käytäntö, ne menee ihan ristiin, että persut avioituu sekarutuisesti ja ovat paljon kansainvälisempiä yksityiselämässään. Ja tässä tulee nyt mieleen semmoinen ajatus, että niin kuin mähän olen puhunut tästä kuinka mä olen jäänyt ilman naista, ja mä koen, että mulla ei nyt ole muuta morsianta kuin Suomen kansa, ja sen takia mä olen tässä ollut niin valmis antamaan kaikkeni tämän tavallaan oman avioliittoni pelastamiseksi, mutta mitä sitten, jos tämäkään morsian, tämä Suomen kansa ei suostu olemaan minulle uskollinen. Tilanne on sitten aika toivoton. No sitten jää vielä tämmöinen mahdollisuus selvitä jotenkin täysijärkisenä tästäkin petoksesta, että mä viittaan tähän vanhatestamentilliseen ajatukseen siitä kansan jäännöksestä, että ei tarvitse raskauttaa mieltään siltä, että jos jotkut vaikka suomalaiset naiset lankeavat näihin vierasmaalaisiin ja turvapaikanhakijoihin ja niin edespäin, että aina jää semmoinen, ne saavat mennäkin, että jää se jäännös, niin kuin Israelin kansaakin karsittiin ja loppujen lopuksi kai se Jahven tarkoitus oli vaan säästää se puhdas ydin, mutta nythän voi olla niin, että kaikessa hiljaisuudessa täällä Suomen kansa vaan jatkaa tietty tämmöinen jäännös sitä. Ne ei puhu näistä asioista, mutta ne elää sitten tämän mukaisesti, että Suomen kansahan lisääntyy voimakkaasti esimerkiksi lestadiolaisten keskuudessa, että heillähän ei ole mitään sitä rotuideologiaa, mutta käytännössähän se on sitä, että se johtuu lähinnä tästä yksiavioisuudestakin, että kun silloin mietitään aika tarkkaan, se jää kaikenlaiset kokeilut väliin ja käytännössä sitten se kuitenkin on niin, että suomalainen valkoihoinen avioituu näissä seurakunnissa toisen samanlaisen kanssa ja lestadiolaisuus on vielä jotenkin semmoinen vähän, se ei ole niin kansainvälinen seurakunta kuin joku Jehovan todistajat, mutta jopa Jehovan todistajissa, vaikka se on niin kansainvälistä touhua, niin sielläkin juuri tämä yksiavioisuus ehkä vie siihen, että hyvin harvoin tapahtuu tämmöisiä poikkeamia. Siinä mielessä mä pidän hyvänä tätä kaikenlaista tämmöistä kristillistä, seurakunnallista elämää, että se ohjaa oikeaan tässäkin asiassa. Mutta tämä on, tuli mieleen tuosta, kun mä oon keskustellut joidenkin ihmisten kanssa, mulla alkoi yksi tämmöinen kansallismielinen kaveri suositella tätä Piffiä, siis Punk in Finland, tämmöistä sivustoa, missä käydään keskustelua tämmöistä, jossa ollaan, vastustetaan meitä kansallismielisiä ja tehdään meistä pilkkaa ja piloa, mutta sitten tämä kansallismielinen kehu, että sielläkin on ihan niin kuin täysijärkistä väkeä ja että se on semmoista lukeneempaakin porukkaa ja että siellä esitetään ihan fiksujakin kannanottoja. Ja näinhän voi olla, että tämmöistä toivon, että tämä kaveri, mitä mä oon arvostellut, jota mä oon pitänyt suurimpana hajottajana, niin loppupeleissä hän toimiikin tämmöisenä kansan yhdistäjänä.
että tätä henkilöä vihaa sekä piffiläiset että nämä kansallismieliset, ja näin Suomen kansa löytää toisensa. Ja loppujen lopuksi nekin, jotka on olevinaan eri mieltä, tai kuitenkin se veri on vettä sakeampaa ja kaikkia teorioita sakeampaa, että käytännössä ihminen kuitenkin käsittääkseni, ja meidän näkyvät poliitikotkin ovat valinneet sitten nämä naispoliitikot vasemmalla suomalaisen puolison itselleen. Että noin ehkä tässä, mutta todella on sitten mahdollista se, että kuitenkin niin on vain semmoinen pieni jäännös joka jatkaa tätä suomalaisuutta ja muut sitten sulautuu johonkin kansojen sekamelskaan ja se kadotuu sinne jälkeläisineen. No joo. Oliko tässä vielä jotain muuta? Tässä tuli aika paljon käsitellyksi asioita. Ei pitänyt oikeastaan näin laajasti. Mä oon pyrkinyt olemaan vähän ytimekkäämpi ja rajoittumaan aina yhdessä videossa yhteen tai kahteen aiheeseen. Joo, näillä oli oikein tämmöinen kansallissosialisti lehtikin silloin tällä puolueella, mistä mä tässä puhuin, että voi kun meillä olisi nyt tämmöinen puolue. Tässähän oli semmoinen puoluehanke, mutta ei siitä taida oikein tulla mitään. Mutta jos mä nyt jossakin, niin tämähän on tässä huomattava myös sitten tässä Yrjö Ruudun ideoimassa puolueessa, että he eivät kannattaneet tätä johtajuusperiaatetta ja sitä minäkin karsastan siinä Hitlerin liikkeessä, että heillä oli aika paljon sympatioita strasserilaisuutta kohtaan. Tämän tapaista liikehdintää mä toivoisin syntyvän tässä maassa, jonkinlaista kansallista sosialismia.